Syö vaan joo. Kuvataan vähän videolle, kun sä syöt tassulla aina, niin. Joo. Mä en tajua, miksi se vois syödä niin kuin normaalitkin. Todella ärsyttävää. No nyt se kattoo, kun sä lähdet. Syö vaan. Noi, hyvä poika, hyvä. Hieno juttu, jes. Nyt on vetänyt toi kuppiikakku semmoista 0,5 metriä vasta tuolta. Saakelin kissa oikeesti. Niin. Hanna kuvaa, kun sä syöttiin. Noin, hyvä, vielä lattialle. Jes. Oikein. Sä oot kyllä semmonen. Joo, kiva. Oho, nyt riitti vai? Joo, täytyy ostaa. Hän piinaa tätä kissaa niinku. Piinaan tätä rampaa, mua vituttaa, kun se levittää nuo ruuat. Hoplaa! Mitäs Viltsu? Kuvataan vähän Viltsua. Sanooko se Viltsu moi? Moi! Mitä Mimmi? Joo, moro. Mennään kuvat tota sun kundikaverias vielä. Voi perkele, se rupes sataa. Voi sais se. On kiva, kun lapsella on uusi puhelin. Niin. Mitä siellä näkyy? Niin, siellä on pääsky sinne pesä. Kiva mennä kauppaan, kun sataa. Mun vituttaa toi kissa. Sano moi. No niin, se on moro.